Cashewkerma ei ainoastaan saata aiheuttaa riippuvuutta, se tekee sen pommin varmasti. Olen siis entinen sokeriaddikti, joka on päässyt eroon riippuvuudestani vaihtamalla sokerin luonnollisempiin vaihtoehtoihin. Mä olen korvannut teollisen sokerin ruokavaliossani kuivatuilla ja tuoreilla hedelmillä. Mitään laihdutusruokaahan cashewkerma ei ole, mutta mulla on herkullinen keino säilyttää naiselliset kurvini. Resepti on siis vegaaninen, gluteeniton, eikä se sisällä lisättyä sokeria. Tämä on eläinperäisiin herkkuihin verrattuna ylivoimainen sekä ravitsemuksellisesti että makuunsa puolesta. Nyt mä voin hyvällä omallatunnolla herkutella vaikka joka päivä ja kroppa kiittää. Sä tarvitset tähän reseptiin cashewpähkinöitä, taateleita ja vettä. Halutessasi sä voit lisätä tähän myös aitoa vaniljaa ja pikkusen sitruunamehua. Mä käytän tässä reseptissä cashewpähkinöitä ja taateleita 1:1. Riippumatta siitä, miten ison satsin cashewkermaa haluat, voit käyttää aina yhtä paljon taateleita ja cashewpähkinöitä. Makeutta sä voit säädellä käyttämällä niitä taateleita enemmän tai vähemmän. Jos sä haluat, sä voit liottaa näitä pähkinöitä ja taateleita yön yli. Mä harvemmin kuitenkaan liotan itse näitä pähkinöitä tai taateleita. Lisään vaan vähän enemmän vettä siihen reseptiin. Jos sulla on kovatehoinen blenderi, niin kuin mulla, niin se selviää kyllä näistä pähkinöistäkin. Jos taas sulla on vähän heikkotehoisempi blenderi, niin kannattaa ehkä silloin liottaa. Joten jos olet liottanut, kaada se liotusvesi pois ja lisää nämä pähkinät ja taatelit sinne blenderiin. Lisää vettä sen verran, että pähkinät ja taatelit peittyy kunnolla. Käytä tehosekotinta oikein kovilla kierroksilla muutama minuutti niin, että siitä kermasta tulee oikein samettista ja pehmeää. Kuten useimpina päivinä, mä nautin mun cashewkerman tuoreiden hedelmien, kaakaonipsien ja pekanpähkinöiden kanssa. Voit käyttää tähän ihan mitä hedelmiä haluat. Tänään mulla on appelsiinia. Kermaa voit käyttää kastikkeena, kakkujen koristelemiseen, jäätelönä ja monipuolisesti jälkiruuissa. Kerma säilyy hyvin useamman päivän jääkaapissa, ellei mä ole sitä ennen ehtinyt hotkia sitä naamariini. Mutta jos sattuisi käymään niin, että se jää sinne pidemmäksi aikaa, sä saatat huomata, että se happamoituu se cashewkerma siellä. Ei hätää. Siellä on tapahtunut ihan luonnollisia asioita. Se kerma on lähtenyt muuttumaan jogurtiksi. Hyvää tekevät maitohappobakteerit on hyväksi meidän vatsalle, joten älä epäröi nauttia sitä jogurttia. Jogurtti tuoksuu ja maistuu ihan raikkaalle, happamalle ja kirpeälle. Jos se on mennyt pilalle, sä kyllä huomaat sen hajusta ja mausta. Siksi on tärkeää huolehtia, että sun kaikki astiat on puhtaita. Sitä jogurttia sä voit sitten nauttia vaikka aamiaiseksi myslin kanssa. Mä olen saanut ravintointensiivisestä vegaaniruokavaliosta aivan uudenlaiset energiatasot elämääni. Kun syön kirjavaa antioksidanttipitoista ruokaa, en ainoastaan ehkäise terveysongelmia, vaan investoin jaksamiseen ja olen lempeä luonnolle. Syö sateenkaari päivässä.